juomia löytyy. Mutta nyt on aika seurata Lasse Kallisen ja Leila Venon. Laveetissa on turvallisuusjärjestelmänä tällainen automaattinen valvontajärjestelmä. Ja jos jostain syystä tappokatkaisija ei esimerkiksi toimisi ja traktori lähtee tekemään yllättäviä mutkia, niin automaattisesti silloin Laveetti laittaa kaikki jarrut päälle ja meno saadaan pysäytettyä hallitusti. Mutta hei, nämä miehet on ammattilaisia. Juha Vainionpää Pikkololla on yksi niistä. Kierrokset ylös nätisti. Kuunnelkaa, miten kauniilta se kuulostaa. Kierrokset ylös. Valtaako Juha? Valtaako? Nyt on liikkeellä Pikkola ja Juha Vainionpää. Edessä on sitten SM-tilastossa tällä hetkellä toisella siellä oleva Antti Vertanen ja Paranoi. Tarjosin teille jo esiintymään jo hieman aikaisin, mutta silloinhan se olikin Twister ja nyt siis Mats ja Midnight Oil. Tällä hetkellä SM-tilastossa Midnight Oil on siellä 4 ja on jopa yhden voitonkin napsassut tällä kaudella, joten kaikki mahdollista. Hyvät ystävät, nyt peukut ylös Matsille ja Midnight Oilille.
3600 lähtö varikolle. Seuraavana meillä vuorossa siellä onkin jo nostamassa kierroksia Ville Koivuniemi Ford 5000 Viljakkalasta. SM-piikki paikalla tällä hetkellä. Ville ajelee ihan tuonne Pulpullin tietä.